Talo tarvitsee katon, jottei sada sisään. Tähän tulee katto näin. Rakkaus. Raamatullisesti lohkaisten kaiken kruunuksi tulkoon rakkaus, sillä se tekee kaiken täydelliseksi. Onko tämä liian hurskaasti ajateltu tai lohkaistu? Siis sehän on kauniisti sanottu ja siinä on iso viisaus, mutta tietysti jos kotona puhuu tälleen raamatun lauseen, kun on joku kriisi niin, tai riita, niin se voi tuntua vähän hurskaalta ja päälle viimatulta. Mutta kyllä mä ajattelen ihan oikeasti, että tuossa on syvää viisautta kaiken kruunuksi, että ilman rakkautta, niin onko se elämässä mieltä? Ja sitten se haaste siinä murrosiässä, murrosikäisen vanhempana, että miten sä ilmaiset sitä rakkautta. Että toisella on kuitenkin syvimmiltään voisi luottaa siihen, että toi vanhempi on mun puolella, se rakastaa mua. Ja onko se sitten, että vanhempi ilmaisee sitä sanoilla tai että tehdään jotain yhdessä tai ostetaan lahjoja. Ratkaista ristiriitoja tai puhutaan, niistä otetaan puheeksi. Niin, jotenkin semmoista hellyyttä, että säilyisi joku semmoinen, niin kuin kosketetaan ja... Että se kontakti, mä ajattelin, että se on se haaste, että sitä ei menetä. Okei, rakkaus on siis tämmöinen, se on vuorovaikutusta jatkuvaa, säilyvää yhteyttä. Niin ainakin se syvä tunne, että mä tiedän, että toi vanhempi on mun puolella. Ja myös vanhempi, että voisi tietää, että tämä lapsi, vaikka se kiukuttelee ja se on rasittava ja voi olla, että sillä on monenlaista, niin. Että mä oon sille tärkeä, niin. Rakastaa mua. Kyllä lapset lopulta ja nuoret, onhan ne... Tosi lojaaleja vanhemmille. On. Onko sille, että lapsellehan on ehkä vielä helppo sanoa, että mä rakastan sua? Sanot sä teini-ikäiselle vielä, että mä rakastan sua? No, se on jotenkin vaikeampi. Mutta mä kannustaisin meitä vanhempia sanomaan. Vai mitä sä ajattelet? Tätä juuri tässä huomaan kipuilevaa, niin että se on vaikeampaa, oikeasti vaikeampaa. Olen kyllä huomannut joissain tilanteissa, juhlatilanteissa, syntymäpäivillä tai talatolla. Haluan halata vielä nuorta ja sanoa, että olet tosi rakas. En ole sanonut pitkään aikaan, mutta nyt sitäkin. Nyt mennään kotiin ja sanotaan. Nyt sitäkin painokkaammin. Ehkä se on sillä tavalla, että se on sana, joka ei käyttämällä kulu, vaan käyttämällä vahvistuu.